Terina 1, huoltoasman kotaminen. Työskentelen huoltoasemalla kelani keskustassa. Vuoroni eivät ole aina samat, mutta huomaan olevani yöllä ja aikaisin aamulla suurimman osan ajasta. Olin ollut siellä koko vuoden tässä vaiheessa ja rehellisesti sanottuna minulla ei ollut paljon negatiivista sanottavaa siitä. Se oli vain tavallinen, keskipalkkainen työ, jossa minun piti vain seistä yhdessä paikassa 8 tuntia ja jutella satunnaisten asiakkaiden kanssa. Tänä päivänä tein yövuorossa, tyypillisesti 10–6. Vaikka yöllä ei yleensä ole liian kiireistä arkipäivisin, on syytä mainita, että tänä yönä satoi kunnollisesti, joten odotin sen olevan kaunis. Hiljainen jo. Ensimmäiset pari tuntia istuin tuolilla kattilan takana ja odotin vain, että joku tulisi sisään. Sain muutaman ihmisen, joka maksoi bensasta käteisellä, mutta kello 12:30 tai 1 se oli jo melkein kuollut. Asiakkaita ei tule sisään ja tuskin kukaan saa edes bensaa ulos. Nyt kun ei ollut yhtään asiakkaita, kiertelin tiskin ympäri ja aloin vähän korjata hyllyjä. Ne eivät olleet liian huonoja, mutta se oli vain tapa pitää itseni kiireisenä. Tein tätä tehdessäni selkäni ikkunoita päin, mutta näin ajovalot häikäisevän myymälän läpi, kun joku vetäytyi pumppuasemille. En katsonut, koska siinä ei ollut mitään mielenkiintoista, vain joku kaveri veti sisään saadakseen bensaa. Jatkoin hyllyjen siivoamista ehkä 10 minuuttia ennen kuin alitajuisesti katsoin ulos ikkunasta. Auto oli edelleen siellä yhden pumpun vieressä, ja aivan sen vieressä seisoi mies, ja heti kun katsoin, mies siirtyi pois ja teki selväksi, että hän katsoi minua. Sen nähtyäni tunsin itseni todella oudoksi, varsinkin kun he olivat olleet siellä niin oletettavasti pumppaamassa kaasua kokonaiset 10 minuuttia. Menin takaisin tiskille ja katsoin ikkunasta uudelleen 30 sekuntia myöhemmin, kun näin miehen nousevan autoonsa. Ajovalot välähtivät muutaman kerran, kuin hän olisi yrittänyt saada sitä päälle, mutta hän sai sen lopulta käyntiin ja ajoi kiireessä pois. Seisoin siellä ja katsoin vain hetken ulos ikkunasta, ja jokin vain ei tuntunut oikealta. Sain idean ja keräsin viimeaikaiset tapahtumat pumpulle, jossa hän oli. Viimeksi sitä käytettiin tuntikausia sitten. Hän oli siellä 10 minuuttia ilman muuta syytä kuin katsoen minua ikkunoista. Pysyin tiskin takana jonkin aikaa ja yritin vain odottaa loppuvuoroni. Muutama auto tuli ja meni, ja sitten oli taas hetkeksi todella hiljaista. Ja noin kello 3:00 kuulin jotain ulkopuolelta. Sade oli kovaa, mutta maassa ei juurikaan kuulunut sen läpi rytmistä ryömintääntä, askeleita pitkin rakennuksen sivua, kohti takaosaa. Yritin katsoa ulos ikkunasta, mutta näkymä ei ollut hyvä. Huomasin kuitenkin, ettei parkkipaikalla tai pumppujen vieressä ollut autoja. Poistuin nopeasti tiskiltä ja menin takaovelle, joka oli raskas metalliovi, jossa ei ollut ikkunoita tai mitään. Painoin korvani sitä vasten ja kuuntelin, kun askeleet vahvistuivat ja kovenevat, kunnes ne olivat aivan oven toisella puolella. Silmäni siirtyivät kahvaan odottaen hiljaisuudessa ennen kuin kahva kääntyi hitaasti ja hieman, mutta jäi kiinni lukkoon. Taas hiljeni, kului melkein kokonainen minuutti. Sitten miehen ääni murahti turhautuneena, kun äkillinen terävä ääni liukui oven toisella puolella. Pian sen jälkeen seurasi jalanjälkiä, jotka lähtivät ja menivät takaisin huoltoaseman puolelle. Juoksin takaisin eteen odottaen heidän kävelevän pois, mutta en nähnyt heitä. Toimin nopeasti, otin kaupan puhelimen ja soitin hätänumeroon toivoen, että he saisivat hänet kiinni ennen kuin hän ehtii liian pitkälle. En tiennyt, mitä todella tapahtui, mutta jonkun, joka yritti päästä sisään takaovesta, oli täytynyt tarkoituksella jotain pahaa. Kun poliisit saapuivat, he eivät löytäneet miestä, mutta he löysivät auton tien varrelta alle 4 meilin päässä, saman auton, jonka olin nähnyt aiemmin minua tarkkailevan miehen kanssa. Siitä oli loppunut bensa ja sen rekisterikilvet eivät täsmänneet.
Se osoitautui jonkun kaverin kadonneeksi autoksi kahdesta osavaltiosta. Toinen asia, jonka he löysivät, oli pitkä naarmu takaoven poikki, jonka teki terävä metalliesine, todennäköisesti veitsi. Kun tiedän kaikki nämä yksityiskohdat, uskon, että minulla oli todella hyvä tuuri, sillä mies oli luultavasti jo paennut ja olisi voinut suunnitella mitä tahansa. Terina 2, Picaruo Caravintalan Talonmies. Viimeiset 2 vuotta olen ollut samassa työssä. Olen talonmies suositussa pikaruokaravintolassa. En ota vastaan tilauksia tai mitään. Siivouksen lisäksi en edes näe muita työntekijöitä paljon, koska minulla on yöpyminen ravintolassa. Kaikki on puhdistettava syvältä joka päivä, ja aukioloaikoina se on käytännössä mahdotonta. Minulle ei ollut koskaan tapahtunut mitään vuoroni aikana, lukuun ottamatta satunnaista asiakasta, joka koputtaa ikkunaan ja kysyi, olemmeko auki. Joten tänä iltana tulin sisään ja aloin töihin kuten yleensä. 2 muuta työntekijää oli vielä paikalla, kun saavuin sinne, mutta kello 10, mikä oli tunti sulkemisen jälkeen, olin vain minä koko yön. Laitoin kuulokkeet sisään ja aloin raapimaan ritilöitä ja valmistelemaan kaikkea, mitä tarvitsi letkulla. Hetken kuluttua menetin ajantajuni, mutta paras arvaukseni on, että kello oli noin kello 12, kun kuulin koputuksen rakennuksen edestä. Otin kuulokkeet pois ja kuulin sen uudelleen. Kävelin eteen odottaen jonkun ovella, joka halusi nähdä, olimmeko kiinni, mutta kun katsoin, siellä ei ollut ketään. Menin ovelle ja katsoin ulos parkkipaikalle, ei autoja tai ihmisiä. Tiesin kuitenkin, että olin kuullut sen rakennuksen tältä puolelta, joten odotin sitä uudelleen, mutta mitään ei ollut. Ajattelin, että luulin vain toisen äänen koputukseksi, ja palasin töihin. Kului vielä tunti, sitten pidin lounastauon. Nappasin lounaskassini ja istuin yhden pöydän ääreen keskellä ruokailutilaa, viettäen aikaa, koska olin itse asiassa edellä siivouksessa. Kun olin lopettanut syömisen, menin taakse ja käännyin nappaamaan moppia, mutta näin miehen kasvot tuijottamassa minua ajoikkunan ulkopuolelta. Hänellä oli sotkuiset hiukset ja tyhjät kasvot, mutta hänen silmissään oli jotain outoa, aivan kuin ne olisivat tyhjiä. Pysähdyin hetkeksi, ja hetken kuluttua mies kääntyi rauhallisesti ja käveli pois. Sydämeni jyskytti rinnassani, ja seisoin vain paikallaan kuunnellen hänen poistuvia askeleita. En tiennyt mitä ajatella, se oli vain uskomattoman kammottavaa ja outoa. Kun sain itseluottamukseni takaisin, avasin ikkunan ja katsoin ulos varmistaakseni, että hän lähti. Oli pimeää ravintolan valon takana, mutta en nähnyt ketään, joten suljin sen ja lukitsin sen. Olin reunalla seuraavan tunnin, katsoin jatkuvasti taakseni ikkunoihin ja tunsin, että minua tarkkaillaan. Mutta kun työvuoroni oli loppumassa, aloin tuntea helpotusta ja ahdistus rauhoittui. Yksi viimeisistä asioista, jotka minun piti tehdä, oli vierittää kaikki roskapussit roskakoriin, jota vältin niin kauan kuin pystyin. Tarkistin ikkunan ennen kuin astuin ulos, ja se näytti selkeältä, joten avasin nopeasti oven ja hain roskat ulos. Aloin heittää niitä yksitellen roskakoriin, mutta ei edes 20 sekuntia sisään, mies ilmestyi kulman takaa. Lopetin tekemiseni ja kysyin nopeasti, mitä hän tarvitsi. Hän ei vastannut, kun hän käveli luokseni ja katsoi yhtä tyhjää. Nyt kun näin hänen koko ruumiinsa, hän oli kuitenkin vielä pelottavampi, sillä hän oli melko suuri mies ja yllään likainen ja tahrainen takki. En tiennyt mitä muuta tehdä, juoksin ovelle. Avasin sen, kun miehen askeleet ryntäsivät taakseni, ja kun suljin oven, mies pystyi työntämään kätensä rakoon, mikä esti sitä sulkeutumasta. Käännyin ja ryntäsin ravintolan toiseen päähän, otin avaimet esiin ja avasin etuoven lukituksen niin nopeasti kuin pystyin, kun kuulin miehen sulkevan etäisyyttä minua vastaan. Pääsin hädin tuskin karkuun ja juoksin ennen kuin hän tuli luokseni.
Juoksin parkkipaikan yli ja niin pitkälle kuin pystyin soittaessani poliisille. 5 minuuttia myöhemmin poliisi saapui ravintolaan. Mies oli poissa. Saimme kuvamateriaalia CCTV:istä, mutta siitä ei voitu tehdä identiteettiä. Se osoitti myös, että heti kun juoksin karkuun, mies vain pysyi siellä ja katseli minua hetken ja lähti sitten ulos takaovesta. Mitä hän minulta halusi, ei tiedetä, mutta hänen kammottava ja objektiivisesti katsottuna kauhistuttava käytöksensä saa minut väreilemään vielä tänäkin päivänä. Tarina 3, Majoheinen ILTA toimistolla. Olin eräänä yönä töissä toimistolla myöhään. Meillä on iso 2-kerroksinen rakennus bisneskompleksissa, ja joskus, jos joudumme töihin, joudumme jotenkin myöhästelemään. Olin ottanut 2 sairauspäivää edellisellä viikolla, joten minun piti todella saada projektini valmiiksi, eikä minulla ollut paljon aikaa sen tekemiseen. Suunnittelin viipyväni muutaman tunnin tänä yönä ja muutaman tunnin seuraavana yönä saadakseni kiinni. Lähdin minne tahansa 01:00 ja 2:00 välillä. Usein muutkin olisivat paikalla myöhään, mutta tänä yönä se olin vain minä. Työskentelin työpöytäni ääressä, joka oli keskellä koko huonetta, joka oli täynnä pöytää. Kun kirjoitin kannettavalla tietokoneellani, aloin kuitenkin olla hieman unelias, ja taisteltuani sitä vastaan nousin keittämään kahvia taukohuoneessa. Käynnistin koneen ja nojasin pöytää vasten pitäen tuskin silmiäni auki, kun se hitaasti valui mukiin. Mutta äkillinen pamaus ravisteli minut hereille. Se kuulosti siltä kuin se olisi alakerrassa, mutta se oli todella kovaääninen, kaikuen läpi koko rakennuksen. Ääntä ei kuitenkaan seurannut mikään, se oli vain yksi isku. Kävelin ovelle ja katsoin ulos portaita pohtien, pitäisikö nähdä, mitä se oli. Rehellisesti sanottuna olin niin väsynyt, että ajattelin, että sen täytyi vain pudota johonkin alakerran huoneeseen, ja päätin olla tutkimatta. Otin mukini ja menin takaisin pöytäni luo ja jatkoin työtäni. Istuin siellä tunnin taukoamatta, mutta kahvi ei todellakaan ratkaissut uneliaisuusongelmaani. Jatkoin kuitenkin työskentelyä yrittäen päästä sen läpi, mutta pitkitin vain väistämätöntä. Jossain vaiheessa nukahdin työpöytäni ääreen. Kun silmäni avautuivat, muistan, että olin välittömästi ärtynyt ja hieman huimannut, aivan kuin olisin ärsyttävästi herännyt syvästä unesta. Kun tajusin kuitenkin takaisin, huomasin äänen tulevan jostain rakennuksesta. Se oli äänimerkki, joka kuului 4 tai 5 sekunnin välein, mutta oli hyvin heikko. Katsoin kannettavaa tietokonettani ja huomasin, että kello oli melkein 2 yöllä, ja päätin, että ei kannata enää yrittää työskennellä, joten pakkasin tavarani ja toin ne mukaani poistuessani huoneesta tarkistaakseni piippauksen ja lähteäkseni sen jälkeen. Kun pääsin portaikkoon, piippaus alkoi kuitenkin ärsyttää minua. En ollut koskaan kuullut sitä ennen, ja siinä oli jotain pelottavaa. Ehkä olin liian väsynyt ennen ymmärtämään sitä täysin. Kävelin alas portaita, ja nyt paljon kovemman piippauksen myötä kurkistin pitkälle pääkäytävälle. Takapäässä oli metallitanko, joka makasi maassa aivan avoimen sisäänkäynnin oven edessä. Tunsin veren ryntäävän kasvoiltani, tiesin, että ne pitäisi lukita, ja tajusin, että piippaus oli peräisin rakennuksen turvajärjestelmästä. Koska minulla ei ollut muuta kuin vaistoa lähteä pois, juoksin alas käytävän vastakkaiseen päähän ja ulos takaovesta ja nousin autooni kutsumaan apua. Vaikka olin poissa rakennuksesta, se, mitä opin seuraavaksi, oli paljon pelottavampaa. Poliisi saapui paikalle ja etsi ympäriltä, mutta ei löytänyt ketään tai mitään. Ja silloin tarkistimme turvakamerat. Kello 11:00 metriä. Miehen voitiin nähdä kävelevän ylös ja murtamassa oven auki yhdellä iskulla jostain työkalusta, luoden pamauksen, jonka kuulin kahvia ottaessani. Sitten hän liikkui hiljaa ensimmäiseen kerrokseen ja toiseen kerrokseen, jossa hän tuli toimistoon, jossa olin, ja seisoi hiljaa vain muutaman metrin päässäni,
kun työskentelin pöytäni ääressä. Sitten hän meni takaisin alakertaan, tuli taas ylös, kun nukuin, ja käveli ympäri koko toimistoa, jopa meni suoraan luokseni ja tutki pöytäni ympäriltä. Ei ole selvää, varastiko hän mitään, koska joka huoneessa ei ollut kameroita, mutta ei näyttänyt olevan selvää vastausta siihen, mitä hän teki siellä. Turvanauhat nähtyäni en kuitenkaan ole enää koskaan jäänyt yksin tuohon toimistoon.